Meillä on tosiaan tänään vähän erilainen video, mitä mun kanavalla on totuttu näkemään. Tällä kertaa te näette tällä hetkellä vaan jotain gameplaytä siellä. Ehkä Save the Worldia tai sitten Battle Royalea. En tiedä vielä kumpaa siellä on, mutta jompaa kumpaa siellä varmastikin pyörii. Toivottavasti ainakin, ettei teidän tarvitse katsoa tätä mun rumaa pärstää. Hehe, ehkä te jossain vaiheessa näette sen vielä tämän videon aikana. Mutta tosiaan, kuten ehkä otsikosta näette, niin tosiaan tällä videolla tullaan paljastamaan joku suuri salaisuus, mitä mä oon pitänyt kauan sisälläni ja en oo teille kertonut. Lähdetään vähän pohjustamaan tätä tarinaa, ettei räväytetä kaikkea informaatiota suoraan tähän ruudulle. Yli 10 kuukautta sitten mullakaan ei ollut tästä asiasta ja mitään tietoutta. Päin silloin tosiaan töihin ja aika lähti sitten menee tosi nopeasti ja mä oon yrittänyt pyörittää tätä tube-hommaa tässä työn sivussa. Muutama kuukausi vierähti töissä tosi nopeasti ja mä sain jatkoa siellä. Ne oli iloisia uutisia mulle totta kai. Ja sitten mä sain muitakin uutisia siinä sitten samaan rytäkkään vähän sen jälkeen. Semmosia uutisia, mitä mä olisin ehkä halunnut jakaa teidän kanssa, mutta tultiin sitten Jennin kanssa siihen tulokseen yhdessä, että ei ehkä kannata jakaa tätä informaatiota teidän kanssa. Mutta nyt on se aika, kun mä haluan teille siitä kertoa. Eli tässä on nyt aikaa vierähtänyt pitkä tovi sen jälkeen sitten siitä, kun mä olisin halunnut teille puhua. Ja oikeasti vihdosta viimein on sen aika, kun mä saan teille kertoa yhden mun suurista salaisuuksista, mitä mä en ole kertonut kauhean monelle. Tää on oikeastaan aika tärkeä juttu mulle. Ja mä jätin aika monta ihmistä mun elämässä pimentoon tästä, että kauhean moni ei siitä vieläkään välttämättä tiedä. Elikkä nyt puhutaan siis päivästä, mikä muutti koko mun loppuelämän 9.9. Ja lähdetään pohjustamaan tarinaa sillä, että me lähdettiin Jennin kanssa taistelukentälle 8.9. Pitkiä oli tunnit, pitkä oli päivä. Mutta vihdosta viimein 9.9. kello 1.39 tapahtui jotain, mikä mullisti mun ja Jennin maailman. Maailmaan tuli pieni prinsessa, mun ensimmäinen lapsi. Tää on näköjään vieläkin tosi herkkä aihe. Silloin kun mun lapsi syntyi, niin en mä pystynyt tehdä mitään muuta kuin poraamaan. Kun se vauva sieltä tuli tuskien taivalten jälkeen ulos Jennin kohdusta. Ehkä me annetaan vaan videokuvan puhua tässä kohtaa puolestaan. Mä voin nyt tässä vaiheessa sanoa sen, että kun me oltiin siellä synnyttämässä, niin se oli pitkä ja raastavaa olla siellä kattoo, kun Jenni on tuskissaan ja mitään et voi tehdä. Yritin kuitenkin parhaani mukaan auttaa. En voi muuta sanoa kuin, että arvostus nousi kaikkiin naisiin kohtaan, kaikkia äitejä kohtaan, kaikkia synnyttäneet kohtaan. Kuin ison työn, raaan työn te olette joutunut tekemään, kuten noita pikkusia pusketta tänne maailmaan meidän iloksi. Tämä on tosiaan ollut sellainen juttu, mikä on vähän pitkään vaivannut mua, koska mä olisin halunnut kertoa teille tästä paljon aikaisemmin. Mä en ole tosiaan tästä kertonut aikaisemmin teille, vaikka olisin halunnut. Ihan vaan sen takia, että me haluttiin Jennin kanssa saada varmuus, että lapsella on kaikki hyvin. Nyt ollaan kotona, kaikki on mennyt hyvin. Lapsen kanssa on lähtenyt elämä rullaamaan ja tässä onkin sitten iso elämän muutos edessä. Mutta tässä on nyt se hyvä puoli, että mä voin ainakin hetkeksi aikaa jäädä Jennin kanssa lepäilemään kotiin, auttaa Jenniä näissä kotihommissa, nimittäin mun määräaikainen työsuhde just päättyi. Mä saan nyt vähän viettää kesälomia tässä näin, kun ei kesällä tullut vietettyä lomia ollenkaan. Saa vähän taas sitten miettiä, että mitä lähdetään tekemään seuraavaksi. Tosiaan ainakin hetken aikaa panostan tähän YouTube-hommaan, ainakin tämän loppuvuoden tässä näin, tai sen aikaa kun mä täällä himassa olen, että jos mä onnistun löytää uuden hyvän työpaikan, niin totta kai mä tartun tilaisuuteen ja lähden tekemään sitten jotain semmoista, mitä mä ehkä itse tykkään. Täytyy toivoa, että näin kävisi. Ja tonne vlogikanavalle alkaa varmasti paukkua sitten videoita ja varmaan tuutte sitten ehkä näkemään mun lasta siellä enemmän. Mä toivon, että kävisitte tilaamassa, kävisitte tsekkaa mun Instagramin ja kävisitte senkin seuraamassa, jos haluatte nähdä jotain päivityksiä sitten jatkossa, mitä mun lapselle kuuluu.
tai mitä meidän lapselle kuuluu. Tähän videon loppuun sitten ehkä pikkasen vähän vakavampaa settiä. Tää nyt ei ehkä ole semmonen lopettamispuhe, että mä lopetan videoiden teon, mutta se saattaa olla vaihtoehto jossain vaiheessa sitten. Jos mä löydän duunin, niin mulla ei sitten jää enää ehkä aikaa tähän mun rakkaaseen harrastukseen. Ja me voitaisikin nyt nostaa tää kanavan sponsorointi tähän yhdeksi esimerkiksi. Mä oon ottanut sen muutama kuukausi sitten käyttöön. Ihan vaan just tän takia, että jos muut lähtee työpaikka alta, niin mulla on sitten joku muu tulonlähde. Elikkä jos sieltä löytyy muutamia sydämellisiä ihmisiä, ketkä haluu tukea tätä mun kanavaa, tätä mun videotoimintaa, niin linkki löytyy kuvauksesta. Tosiaan 5€ kuukaudessa maksaa teille, ja mä saan siitä suurin piirtein puolet sitten itselleni rahaa YouTuben kautta. Tää on kuitenkin sellainen toimintamalli, mikä auttaa mua jatkamaan näiden videoiden parissa mahdollisimman pitkään. Mutta mitään en pakota, enkä halua kuulostaa imelältä. Mulle riittää se, että tällä hetkellä katselette näitä mun videoita ja jaatte vaikka kavereille, jos tykkäätte ja ajattelette, että teidän kaverinne tykkäis ja mua auttais se, jos te menisitte katsoa mun vlogikanavan. Sinne alkaa tulee tiukkaa settiä jossain vaiheessa, toivottavasti ainakin. Niin kuin mä oon sanonut aikaisemminkin, niin elämästä ei koskaan tiedä, mitä se tuo tullessaan. Ja nyt onkin sitten mulla tuntemattomat tiet edessä ton lapsen kanssa ja ehkä tän YouTubenkin kanssa. Mutta katsellaan, mihin tää tie meidät vie. Viekö se yhtään mihinkään? Päästäänkö teidän kanssa jatkaa tätä polkua? Vai tuleeko mun polku jossain vaiheessa päätökseensä? Mulla on sellainen pieni fiilis, että jossain vaiheessa voi olla sellainen päätös edessä, että joudunko lopettamaan videoiden teon vai saanko jatkaa sitä teidän kanssa. Ja täältä löytyy meidän prinsessa, mun ja Jennin yhteinen tytär. Tällä hetkellä se ei tee muuta kuin syö ja nukkuu ja kakki. Tuo on se ihmeellinen juttu. Eikä sitä ole vieläkään kerennyt edes tajuta, että tämmönen on tullut maailmaan, että se 9 kuukautta meni oikeasti niin nopeasti, varsinkin kun oot töissä ja kaikkea muuta ajateltavaa vielä täällä kotona, kun oot koittanut vielä tehdä teille videoita. Mut siinä se rakkauspakkaus on ihana pallero. Mä nyt tossa puhuin videoiden lopettamisesta, mut se ei nyt ehkä välttämättä ihan oikee oo. Mutta ainakin se tarkoittaa sitä, että voi tulla tosi pitkiä taukoja sitten videoihin, jos mä käyn töissä ja mä koitan huolehtia mun lapsesta. Mä toivon, että tykkäsitte tästä videosta, kommentoitte tonne alas jotain positiivista ja ehdottomasti painatte sen tykkäyksen ja jaatte vaikka tämän kanavan jollekin teidän kaverille, kuka on vielä tilannut. Käskette sen tsekkaille jotain mun videoita ja ehkä ne innostuu. Jos te innostutte tosta, niin käykää ihmeessä tilaamassa mun vlogikanava, niin kuin mä sanoin jo tossa aikaisemmin. Ei tässä sen kummempia enää. Mä toivon, että tykkäsitte videosta ja painatte oikeasti sen peukalon sinne ylös.